huomasin myös turksen puolella. Johonkin tasan. Jalkaa yhtään. Hyvä on. Hyvä. Oikein hyvä. Vaan rennosti pidät sen siinä pehmeänä. Vähän kevyt istunta vielä. Sitten avuille. Suoraan. Anna yhtään oikoa. Hyvä. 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 Katse. Suoraan. Pidä ohjat. Ja kääntyy. Jalat syvälle. Peppe! Ja rauha. Älä kiihdytä. Peppe! Kiinni. Kääntyy. Katso estettä. Ohjat kädessä sit heti lyhyeksi. Ohjat lyhyeksi. Ja katso. Hyvä, Hyvä. se voitit.